Tässä tulee. 20 minuuttia, 1 metrin lehtipiivi. Tässä on niinku koko perheelle ruoka. 3, 2, 1, nyt. Alright. Tää on hatolla virhe. Kyllä hyvä. Usos minä. Tuossa on niin paljon sakkaa. Tää on liian hyvä liha. Jos se pynninen. Mä haastan sut vetämään astetun taverna 1 metrin lehtipihvi. Puolet pihvistä mennyt. Alkaa leuot ottaa kiinni. Haluatko sä luovuttaa vai jatkaa? Pakko jatkaa. Ei oo tultu tänne luovuttamaan. 3 minuuttia. Saat 10 minuuttia lisää. Älä laita. 30 minuuttia. Älä laita lisää. Mä tulee ylös kohta, jos mä saan 10 minuuttia lisää. Oh my days. Vittu. Nyt soi pyry hälytys, tiiäksä mitä se meinaa? Aikaan. Moi Piru. Alkaa hikeekin putkaa. Mä en usko, että kukaan pystyy tehdä tätä haastetta.